Marja Nykänen. Marja, vieläkö siellä hallitus neuvottelee budjetista? No kyllä vain, neuvottelut jatkuvat ja tuossa hetki sitten muun muassa puolustusministeri Antti Häkkänen meni vielä takaisin neuvotteluihin. Varsinaisestihan vasta tänään on päästy itse näihin budjettineuvotteluihin käsiksi, koska eilen tuo koko päivä meni siihen, että puitiin näitä rasismipelisääntökeskusteluja. Ja vielä tänäänkin Purra ja Orpo joutuivat sitten selventämään tuossa päivällä, että mitä oikein eilen sovittiin. No nyt kun jonkunlainen käsitys siitä on saatu, niin tänään sitten hallitus on jatkanut neuvotteluja muun muassa tästä miljardin säästöpaketista, josta on alustava sotku ollut jo aika pitkään. Mitään sellaista tietoa ei ole, että siellä olisi isoja kriisejä, mutta neuvottelut jatkuvat. Valmista saattaa tulla tänään, mutta saattaa mennä aika myöhään vielä illalla. No onko hallituksessa sitten selvyys näistä kuuluisista pelisäännöistä, joista eilen päätettiin? No mielestäni Purra ja Orpo aika selvästi toivat esille sen, että miten nyt tästä eteenpäin toimitaan. Teemun keskisarjan puheita se ei koske, vaan näitä sääntöjä sovelletaan nyt vain sitten tästä eteenpäin, ei takautuvasti. Mutta jatkossa siis, jos hallituspuolueen kansanedustaja rikkoo tätä rasismitiedonantoa, eli puhuu ihmisarvoa alentavalla tavalla, niin sitten eduskuntaryhmien puheenjohtajat voivat ottaa tämän asian käsittelyyn. Ja jos ovat yhtä mieltä siitä, että tiedonanto on rikottu, niin sitten tulee rangaistus kansanedustajalle. Mutta tämän rangaistuksen määrää sitten kansanedustajan oma eduskuntaryhmä, eli eivät muut hallituspuolueet. Tästä oli ainakin hieman epäselvyyttä tänään aiemmin. No jos ryhmäpuheenjohtajat eivät sitten saa asiaa sovittua, niin sitten asia etenee hallituspuolueiden puheenjohtajan nelikon käsittelyyn. Ja se on sitten se viimekätinen pelote tässä. Eli silloin nelikon kesken puhutaan sitten ihan hallituksen luottamuksesta ja jatkon edellytyksistä. Mutta tietysti nähtäväksi jää ja mielenkiinnolla kaikki odottavat.